Morjesta. Pientä remontin tynkää taas vaihteeksi. Tänne tulee uutta laturia ja ahtoputkiin tulee päivitystä ja sitten uusi vesipumppu. Eli tässä on nyt alkuperäinen. No tässä on uusi alkuperäinen. Minkäs merkkinen tää on? Valeo. No sitten mä päätin katsoa, että sopiskohan tämmönen Fiat 500 se vesipumppu tähän. Ja tämähän tuonne menee. Mulla jäi tämmönen, tai mulla on tämmönen Fiat 500 sen jakopääsarja. Löytyy tosiaan tällä vesipumpulla, niin tämähän istuu tonne ihan nätisti. Eli vaihdetaan tämä sinne nyt tilalle. Hieman rajumma oloinen kuin tämä alkuperäinen. Että luulisi jäähtyvän paremmin nyt tyhjäkäynnilläkin. Tässä on sitä ongelmaa, että tahtoo käydä aika kuumana tuon remmiahtimen takia. Niin jos tämä nyt auttaisi siihen, sitten tämä uusi parempi vesipumppu. Juu, semmoista nyt askarellaan tällä kertaa tähän ja mä ilmoittelen miten tämä toimii. Samaa tulee uusi laturi, kun mulla toimii vaan toinen latureista. Täällä on tuplalaturit. Täällä näkyy. Tuossa päässä on tuon ilmastoinnin pumpun tilalla tai kompressorin tilalla. Mulla on tuossa toinen laturi. Tässä on tämmönen adapteri levy sille tehty, niin saa pultattua tuohon sen ja tietenkin hihna piti vaihtaa pisempään ja sun muuta. Mutta eipä sitä nyt sen enempää. Jatketaan tän asennusta. Mä ilmoittelen miten tuosta pelittää. No joo, olihan sillä uudella vesipumpulla huomattava vaikutus lämpötiloihin. Mutta varsinkin tyhjäkäyllä nyt kun pitää autoa, niin lämpiää huomattavasti hitaammin sinne flektilämpötilaan, että lähtee flekti pyörimään, niin menee moninkertainen aika siihen, että se lähtee ylipäätään päälle. Eikä se välttämättä lähde edes ikinä päälle, kun tuo vesi kiertää nyt niin hyvin siellä, kun vertaisi miten ennen kierti. Tuo olihan siinä huomattavasti isompi se propelli, kun vertaisi alkuperäiseen. Niin siinä tuo oli Fiat 500 ja niistä niin. Ja Grande Puntos ja sun muistota on, niin ihan huomattavastikin järeempi se nyt on. Että voi olla talvella vaan sitten vähän huonompi, kun käy auto vähän viileämpänä, mutta en mä tiedä haittaako se kumminkaan niin hirveästi. Laittaa syläri eteen vai jotain pahvia sitten. No se nyt näkee sitten talvella, että miten nyt se pelittää, mutta nyt ainakin on selkeästi parempi, että nyt pystyisi vähän soittelemaankin jo, vaikka auto on käynnissä. Ja ennen ei pystynyt ollenkaan soittamaan, kun auto oli käynnissä. Eli niin kuin huomattava parannus niin kuin siihen näin. Mutta juu, eipä nyt tällä kertaa muuta. Eikä jos on lämpenemisongelmia, niin vaihtaa vaan sen paremman vesipumpun, niin se on sillä selvä. Ja se löytyy esimerkiksi siitä Fiat 500. Sitä uudemmasta. Mutta juu, eipä tällä kertaa nyt muuta. Morjens.